cathedra pestilentiae non sedit. Sed in lege Domini fuit voluntas eius. Onneksi sulla on lyhyt nimi. Niin. Tuollaista meillä ei aikaisemmin ollut missään, eli tämä on koodattu P. Pidä se nyt mahdollisimman suorassa, niin mä mittaan. Onko suorassa? Kastoitu vähän ikävästi pyöriltä. Sitten laitetaan tuota 4, 3, 2. Täällä on 3. Joo. Tää on ihan järjestyksessä.